Rypäisesti kyllä ripeästi matkaan. Edelleen tässä kamppailussa. Tiukat paikat ja lähetyksellä ja menee kyllä sitten pipariksi tuo ensimmäinen kaari. Antti Saarela kattamalla autourheilusta. 94 ottaa 2 paikka 206 Venla Nännissä. On nyt 3. Ja nyt tullaan tuolta viimeistä kertaa. Tullaan kohden ruutulippua ja näin. 20 perään on 94 Saarela. Ja sitten viimeiset hetket. Ja sitä maaliin tuo. Siinä tulee sitten vielä päivän ensimmäinen kaarnokin kaiken kukkuraksi, mutta jatketaan kilpailu, niin vedetään täällä ja lähdetään sitten matkaa, millä on paikka ja sitten karneessa viimeisillä metrillä Riikka Holma ottaa voiton. Se oli kyllä kertakaisin se hurja maaliin tulo siinä. Aivan Ville Törmän. Paikalle ulkoa lähtee Lappinen hakemaan paikkaa ja sisältä hakee Välimäki ja sitten mennään tuonne penkan päälle. Sieltä peruutellaan ja päästään jatkamaan 8-7 eli Kim Lappinen Toyotalla. Manttila pajassa ja paikalle. No, mutta nyt se on sitten noin. Se oli se häkkä lähtö, mutta se häkkä oli kyllä meno myös tuonne ensimmäiseen vilppulaan. Ketomäki ottaa yksi paikalla vilppulaan. Ja yksi kaatuu, se on Volvo ja se oli käänteen. 8-3 Salminen, kakkosruus, terveisiä ja Rekola ei ole mukana nyt taas päästään matkaan ja sitten tulee yksi voitto, siellä on 54. Eli se oli Petteri Takun lähtö, sitten se meni 109. Kierrosta vielä. Mennään näitä sijoituseriä. Tässä ja muuttaa ja itse tulee vielä automaation aina sitten. Se menee valitettavasti pipariksi. Ja kilpaile 45 sieltä Mustavalta ja nyt sitten tapahtuu. Mikä tässä hieman oudastelun eli kaatoon eli se on ollut sitä kilpan ajoa. Vai Peltola? Oho, nyt vasti. Se oli kyllä, annetaan nyt aplodit tuosta, hei. Sehän oli päivän uskomattomin temppu ja sitten peräedellä Pekka. Tämän siitä matkaa keskeltä ilmaa lähtee yli viereltä helemitystä. Ja helemitystä vaikka sille ei muut mahda mitään. Saari löytää sieltä välistä ja katsotaan tuota välimäen menoa. Ja sitten kaataa nyt Passin Tigra sitten ensimmäistä kertaa ympäri. Joona pyörähtää myös samaan kasaan ja Innamaa on siellä, mutta molemmat pääsevät jatkoon. Sen sijaan Tigra kuljettaja Jarno Hakala ei enää tästä jatka. Se on selvä peli. Ja Sami Helenius on ottanut askeleen lähemmäksi tämän kilpailun EVK.